ihan perjantai-illat tässä Oulun poluilla. Oulun poluilla lähdetään käymään vähän pikkulenkki heittää. Onko tämä nyt niinkö saunalenkki? Kyllähän saunalenkki voi olla jonkunlainen muu lenkki. Pikku saunalenkki huomenna käydään vähän. Ja tässä Jorkin ympärillä turvuttelemaan. Oli hyvä. Mitä? Se oli hyvä. Joo, tuommoiset on mukavia. Ei tarvi katsoa enemmän vaan eteenpäin, että pysyt siellä. Joo, niin se on. Ne on kyllä hyviä, ja kun siellä ei ole kiviä, niin... Joo, tässä... Meren suuntaan. Vähän käydä merellä vaan. Kuuleella niin ei varmaan paljon mitään kuuluttomia. Joo. Siinä oli vähän semmoista, vähän mikä penskapatin tuntua, että Joo. siinä jo... Ja tuommoista samanlaista pätkää. Joo. On aika suoraa, mutta... Joo, mutta siinä pitää kato keskittyä, niin siinä on niinkö tulee heti vähän jo semmonen treenin tuntu. Joo, noita on tuntemattomia seutuja nämä. On tullut täälläkin vei. Tästä lähtee oikealle, niin tuonne. Lähdetään oikealle päin.
mentiin ihan ihmispaassa. se on pumppaamo jossakin. Oi että tuon olisi mennyt hyvää. Tuo olisi ollut kyllä. Oli, Näyttää pahalta, mutta meneekö tää takaisin siihen? Joo, Täällä on tullut vettä. Oh. Oi vittu. On tullut. Siitä pääs. On tullut. Häh? Häh? Niin. Täällä on näitä rumpukaivoja. Onko ne pojat meinannut tänne rakentaa asutus? Meneekö varmasti? Tää varo, ettei vaatteet sotkeen. Ei se haittaa. Tää on Eemeli tyyli. Eemeli opetti. Oi oi. On tullut vettä. Täällä on muuten vettä. On teillä satanut ainakin. Oh. No. Kummalle? Lähdetään niinku Toppilaan päin. No Toppila on niinkö... Tuossa on tuo näkki. Elikkä tämä karttahan nyt niinkö... Tuo on minusta... Tuo reitti on tuonne. Joo. Menee johonkin tuohon, mutta tämä menee tänne. Toppila. Joo, sinne päin meidän Joo. täällä. Kokeillaan onko se tuo. Joo. Ja siinä on mukava heti lähteä. Tämä oli aika hyvä. Oh, ei huono. Koi vai. Anna. On.
Että... Joo, kyllä me vaan. Joo. Kyllä. Aivan oikein. Siellä mies tiesi vaikkei viitannut. GPS, niin Joo, sisäinen se toimii. XP. Joo. On pehe. Varatte kengäkasta. Yes. Oho. Oli hyvä. Tämähän oli oikein. Oli. Mutta kato pyhäous. Millä mä nyt menen Tanssi. rippikouluun ja mitä äitikin sanoo. Sano muu. Ja tärkeintä, ettei kengät kastu. Joo, nekin on ihan märkä. Mä en tiedä, vittu kun, mä en tiedä, että nauhoittaako tää. Nauhoittaa. Joo. Nauhoitti. No niin, nyt tuli hyvä, kun meikäläinen huplatti Joo, nyt tuolla. ei nauhoita. Joo. Mutta tämähän olisi ollut makia niinku, siis niinku kuivallakin Niin, ihan hyvä. varmasti. Mutta nyt oli ei hyvä. tuo huono ole. Tämä Ei. voi olla pehe. Autokin tuli. Täällä on elämää. Oh. Vilkasta tuohon. Täällä vaan tarvittaa vettä täälläkin. 2 euron lituka. 2 euron lituka, 2 euroa tuo puhelintelinen, niin kyllä vielä ainakin perä. Ei huono. Vähän vauhtia pois. Rippikouluvaatteet sotkee. Sitten rispiikorvassa. Joo. Näin on. Niinhän se Jorkki sanoi.
ei välttämättä. Näitä tiedä. Tää riippuu mitä kuuluu. Tää riippuu mitä kuuluu. Oli hyvä pätkä. Vehkeet on kyllä. Tuo on ihan täynnä nuo metät. Joo, mutta tuo oli hyvä. Tästä ajanut läpi niinku kuivalla. Joo, mutta on täällä tullut vehkeet. Oh. Mutta niin ei huono. Ei, täytyy sanoa kyllä, että kaupunkialueeksi niin todella. Ja sitten kun kiviä. Joo. Uskaltaa veästä. Joo. Ei kun siinäkin kun äijän jo reunolta, niin mä vein suoraan vaan. Joo. Joo, kato kun tottunut, että sillä on kiviä. Mutta eihän ne tuossa lopussa ollut, mutta ei tää mitään kiviä. Joo, nää on makeita nää. Silleen, että se on enemmän vaan tämmöstä, että sä voit keskittyä siihen kikkaan. Joo. Ei tarvii miettiä, että onko liikaa. Ties mitä. Tässä on koko reunalta frisbee. Niinhän ne näkyy. Tuotakin joutui poikasena nappaamaan. Siellä oli nokkosia kaikkia. Niin, minä mainitsin täällä videossa, että jo ajokaverilla on vähän eri kamppeet. Joo, se on mutta minun täytyy minä lähdin pyhäajelulle ja äijä lähti. Minun pitää kyllä Maksikselle antaa, niin on monessa niin viippas, että lähtee poikittain, niin kyllä se purree vaikka tässä on eri. Sulla on rengas näin, tässä on pyöriämpi tuo kuvio, niin hyvin se piettää, ei voi muuta. Ei me ole niin monesti täät kato naarmuttanut. Niin. Joo. Komien näköt. Täällä on ollut. Täällä on paljon autoja, kun nuo pakokaasua tullaan. Ja nekin niin sähköä niitä. Siellä on joku pannut ramin käyntä ja antanut vähän kaasua. Ei näy vielä uutta siltaa. Ei näy. Ollaan jo vissiin sen verran tuolta toisesta puoltakin mantereen puolella. Joo. Joo. Tuohon täytyy sanoa kyllä tuossa Oulussa. Joka se on juomataan. Joo. Ei kannata tuonne hupsauttaa. Tie päättyi tähän. Joo. Ui saat.
nokkosia meinaa. Ei kyllä. Joo, minä tulin jo tuosta noin. Aika moista ryteikköä. Hitto, ryteikkä. Ei kyllä kerkiä niin nähdä yhtään, että mitä on edes. Häh? Oliko tuttu haju siitä? Suotuna. Meinas tulla. Nimimerkillä. Muista aina katsoa etees, kun täällä on, eikä ruveta syleksi. Tässä hanskakätryllistä puhun monta asiaa, että tarvitsee katsoa vaihtaa musiikkia ja seurata vielä kaikenlaiseksi reikkiä. Nyt tohan ihan että risuutte nokkasta.
On kyllä Oulussa niin on muista. Huippureitti korkille. Okei. Kamera välittää. On kyllä huippu. Oh. Ei Ja voi. pimpeellä ihan vittu. On kyllä huippureitti. Oh. Tällä kun muistaakseni joo, niin näyttää, että vähän juurtua. Täällä voi sattua kyllä jarkkia leukkua. Joo, nyt alkoi tää juurikko. Joo, se voi kyllä hanskat laittaa käteen. Huippu. Oh! Ja pimpeillä ihan vittu. On kyllä huippureitti. Oh.
Joo, ja tuo on pimmeä, mutta ei ole niitä kiviä kauheasti, niin uskaltaa työntää. Tässä se menee nyt ihan tätä pyörätien reunaa, että tuossa ei ole mitään. Lähdetäänkö tykittää vielä? Mistäkö? Mennään pyörätietä, niin ei tässä ei ole enää mitään ihmeä. Lähdetään saunaan.